tervetuloa uusimman ravikatsauksen pariin. Tämänkertainen ravikooste tuleekin Seinäjoelta, raveista, jotka ravattiin 28.8. torstai-iltana. Ravipäivä alkoi kohtuullisen lämpimässä, mutta aavistuksen epävakaassa säässä. Sää oli pääasiassa pilvipoutainen, mutta satunnaisia sadekuuroja varsinkin ravien alkupuoliskolla oli havaittavissa. Mutta asiaan. Koosteen pitää sisällään Seinäjoen raveista lähdöt 1-10. Päivän ensimmäinen lähtö, lämmismeristen tasoitusajo 2100 metriä. Feeling Princess numerolla 1 avaa sisältä kohti johtavan paikkaa heti ennen ensimmäistä kaarretta ja onnistuu pitämään johtopaikan lähdön puoliväliin saakka. Toiselle kierrokselle mentiin asetelmassa, jossa numerolla 7 Ypäjän Unbeatable nousee johtopaikalle. Asetelma pysyy aina viimeisen takasuoralle, kunnes 6 Moonlight Dancer onnistuu nousemaan johtavan rinnalle. Viimeisessä kaarteessa ennen loppusuoraa numerolla 1 Feeling Princess nappaa johtopaikan, mutta 8 Knockout Maires ottaa loppukirjan ja nousee nopeasti johtavan rinnalle. Juuri ennen maaliviivaa 8 Knockout Maires ohjaksissa on Niko Jokela, nokittaa kärkeä ja näin ollen voittaa ensimmäisen lähdön. Viimeinen 500 ravattiin vauhtia 15.0. Ja näin ollen päästään päivän toiseen lähtöön, kylmäveristen tasoitusajo 2100 metriä. Lähtöön ampastaan vauhdikkaasti ja numerolla 1 Arvon Lady avaa johtopaikalle. Johtopaikkaa havittelee keulahevosen tuntumassa numerolla 2 ylinopeus, kun saavutaan ensimmäiseen kaarteeseen. Takasuoralla Arvon Lady on edelleen johtopaikalla ja johtavan rinnalla ravaa numerolla 2 ylinopeus. Kaarteeseen mentäessä Arvon Lady ottaa hevosen mitalla etumatkaa toisen ravaavan ylinopeuteen. Lähdön puolivälissä parivaljakon yllättää numerolla 10 Tuoninen, joka kiihdyttää kärkipaikalle kolmannen radan kautta. Tuoninen ottaa toiselle kierrokselle mentäessä kunnon välin toiseen ravaavan Arvon Ladyin. Viimeisellä takasuoralla Tuoninen ottaa kaulaa toiseen tulevan Arvon Ladyin entisestään. Lähdön viimeisellä loppusuoralla voittajasta ei enää ole epäilystäkään ja lähdön kovin kamppailu käytiinkin 2. ja 3. sijasta. Tuoninen suorastaan liitää maaliin mahtavalla etumatkalla voittaen toisen lähdön. Ohjaksissa on veli Erkki Paavola. Viimeinen 500 ravattiin vauhtia 31.5. Sitten vuorossa on lähtö 3. Lämminveristen tasoitusajo 2100 metriä 3-4-vuotiaiden tammasarja. Numerolla 1 Dancing Soul avaa sisältä johtavan paikalle ja numerolla 3 El Niagara tulee johtavan rinnalle ja menee keulahevosen kantaan. Dancing Soul pitää johtopaikkaa toiselle kierrokselle siirryttäessä. 700 metriä maaliin ja Dancing Soul ottaa etumatkaa muihin, kun saavutaan viimeiseen kaarteeseen. El Niagara putoaa kolmanneksi, kun loppukaarteessa numerolla 7 ST Michelle C kiihdyttää tahtia. Loppusuora alkaa ja Dancing Soul ohjaksissa on Tino Keväänranta, kasvattaa entisestään kaulaa muihin, saaden helpon voiton kolmannesta lähdöstä. Viimeiset 500 metriä aikaan 16.0. Lähtö 4, lämminveristen ryhmäajo 1600 metriä. Lähtöauto kiihdyttää ja keskeltä kärkipaikan ottaa numerolla 3 Stonecaps Uno. Rinnalla ravaa numerolla 5 Rowlings. Stonecaps Uno kuitenkin ottaa johtopaikan ja Rowlings jää johtavan taakse. Ensimmäisessä kaarteessa numerolla 7 PVT Crazy Girl nousee toiselle sijalle havitellessaan Stonecaps Unon johtopaikkaa. Takasuoralle siirryttäessä PVT Crazy Girl on noussut johtavan rinnalle. Samaan aikaan numerolla 4 Victoria's Secret alkaa kiriä kärkikolmikkoa, mutta kirittävä on reipas 20 metriä. Viimeinen kaari ja loppusuora alkaa. Stonecaps Uno johtaa kilpailua ja PVT Crazy Girl toisena, mutta ei pääse johtavan ohi. Numerolla 3 Stonecaps Uno voittaa 4. lähdön ohjaksissaan Tuukka Varis. Viimeinen 500 mentiin vauhtia 13.5. Lähtö 5 lämminveristen ryhmäajo 2100 metriä.
Lähtöauto kiihdyttää jälleen ja numerolla 3 Wild Lucky tavoittelee johtopaikkaa, mutta sisältää vastaan numerolle 1 Valorous Strike. Ulkoa tulee numerolla 4 Stickman, joka laskeutuu johtopaikalle ensimmäisessä kaarteessa. Takasuoralla Stickman pitää johtopaikkaa, kun Wild Lucky laukkaa, ja toisella siellä nousee numerolla 10 Machina. Toiselle kierrokselle mennään asetelmassa, jossa Stickman johtaa, ja johtavan takana ravaa Valorous Strike. Viimeisen kaarteisen saavuttaessa numerolla 12 Merida nousee johtavan kupeelle. Loppusuorassa saavuttaessa Merida ottaa johtopaikan. Merida ohjaksissaan Mira Oksakari ottaa kunnon etumatkalla voiton 5. lähdöstä. Viimeinen 500 mentiin vauhtia 15.0. Päivän 6. lähtö, kylmäveristen tasoitusajo 2100 metriä. Heti lähdössä numerolla 1 Selena ampaisee johtopaikalle, toisena tulee numerolla 2 Jamas Wilmer johtavan kantaan. Kärkiasetelma pysyy ennallaan, kun siirrytään toiselle kierrokselle. Vasta loppusuoralle saavuttaessa alkaa tapahtua. Numerolla 5 Vapassi nousee johtavan rinnalta kärkeen ja Selena jo vauhti ei riitä loppukiriin. Hotville yrittää haastaa johtavaa, mutta maalivaan ylittää ensimmäisenä Vapassi ohjaksissaan Hannu Hietanen, joka voittaa päivän 6. lähdön. Viimeinen 500 mentiin vauhtia 26.5. Lähtö 7 lämminveristen ryhmäajo 2100 metriä. Lähtöauto kaasuttaa numerolla 1. Puretitan ottaa johtavan paikan saavuttaessa ensimmäiseen kaarteeseen. Takasuoralla numerolla 9 Kallelan Karin on ottanut paikan johtavan takana. Toisen kierroksen alkaessa johtavan rinnalle on noussut numerolla 6 Quick Swamp, kun saavutan kohti kaaretta. Loppusuorassa saavuttaessa kamppailun lähdön voitosta kiihtyy, kun Puretitan ja Quick Swamp ottavat mittaa toisistaan. Puretitanin vauhti ei kuitenkaan riitä voittoon, vaan johtava rinnalta maaliin vyöryy Quick Swamp ohjaksissaan Hannu Torvinen. Ja näin ollen voittaa päivän 7. lähdön. Viimeinen 500 mentiin vauhtia 15.0. Lähtö 8 lämminveristen tasoitusajo 2600 metriä. Johtopaikalle vyöryy numerolla 1 Chestboy ja numerolla 3 Sweet Muscle johtavan takana, kun saavutaan ensimmäiseen kaarteeseen. Kaarteen puolivälissä numerolla 9 Crownwick Star nousee johtavan rinnalle ja ohittaa Chestboyn lähtösuoralla. Takasuoralla 10 Mandela John nousee johtavan rinnalle. Viimeisellä takasuoralla Mandela Johnin tahti hiipuu ja Crownwick ottaa väliä toisena tulevaan. Maalisuoralle saavuttaessa numerolla 8 Astrum nousee johtavan rinnalle ja kamppailun lähdön voitosta kiihtyy. Maaliviivan tuntumassa Astrum ohjaksissaan Antti Veteläinen pääsee johtavan ohi ja näin ollen voittaa päivän 8. lähdön. Viimeinen 500 ravattiin vauhtia 12.0. Lähtö 90 veristen ryhmäajo 2100 metriä. Lähtöauto kaasuttaa jälleen ja johtopaikalle ravaa numerolla 2 Pystin Virkku ja numerolla 7 Tintura käy johtavan kimppuun alkukaarteessa. Takasuoralle saavuttaa se Tintura on noussut johtavan rinnalle. Lähtö Duo ottaa reilun välimatkan muihin saavuttaessa ensimmäisen kierroksen viimeiseen kaarteeseen. Johtopaikalla Pystin Virkku, johtavan rinnalla Tintura. Johtavan kaksikon osalta muutoksia lähdössä ei ole tullut ennen viimeistä maalisuoraa. Maaliviivalla hämöttäessä Tintura ohjaksessa Ulla Koivisto ohittaa johtavan ja voittaa näin ollen 9. lähdön. Viimeinen 500 mentiin vauhtia 27.5. Päivän lähtö 10 ja samalla Seinäjoen ravien päätöslähtö, kylmäveristen ryhmää jo 2100 metriä. Lähtöauto ottaa päivän viimeisen spurtin ja johtavan paikalle nousee numerolla 4 Onnensepän Onerva. Johtavan rinnalla ensimmäisen kaarteeseen nousee numerolla 5 Tuukka. Takasuoralla numero 8 Petsku nousee johtavan rinnalle ja ohittaa Onnensepän Onervan ennen loppukaaretta. Toisen kierroksen alkaessa Onnensepän Onerva ottaa johtopaikan, kun Tuukka ottaa laukan maaliviivalla.
Samaan aikaan numerolla 8 Petsku nousee johtavan paikalle, toisena Onnensepän Onerva, kun saavutaan kaarteeseen. Viimeisessä kaarteessa Tuukka on noussut johtavan rinnalle ja pääsee edelle ottaa johtopaikan. Maali suoralla alkaa taisto voitosta ja johtavan rinnalla Petsku ja Tuukka ottaa mittaa toisistaan. 30 metriä ennen maalia Tuukka ohjaksissa Manu Vanharaunola pääsee johtopaikalle ja voittaa päivän päätöslähdön. Viimeinen 500 metriä venyttiin vauhtia 35. Tässä tämänkertainen ravikatsaus. Mikäli raviaiheiset videot kiinnostavat, pistä kanava tilaukseen, niin et jää paitsi uudesta sisällöstämme. Lisää raviaiheista sisältöä tulossa läheltä ja kaukaa. Tonin ravikatsaus, siellä missä ravataan.